Martteliin. Joo, käykää istua. Joo, tervetuloa. Ei ole aikaisemmin tavattu, mutta mä valitettavasti pääse kantaa. Pystytkö kertoa vähän sairaushistoriasta? No oikein mukavaa kun kysyit. Minä synnyin Säkylässä 43. No kyllä on vaimo siitä kolesterolista muistuttelee aina välillä. No kyllähän niitä lääkkeitä tietysti on joka lähtöön. Joo, kyllä tuo Meilahti on sydämeen asia kyllä. Se on tullut tutuksi paikaksi kyllä tässä vuosien varrella. Ihan viime viikolla kävin tervehtimässä